Hyvää morjesta. Se on taas keskiviikkopäivä ja eikös meillä ole joku tämmönen systeemi, että tehdään keskiviikkoisin on tätä sapuskaa vai onko ymmärtänyt ihan väärin? Juu, sapuskaa tehdään. Ja tällä kertaa kokeillaan taas pikkusen uutta, mitä en ole aikaisemmin kokeillut, eli tämmöistä viskipastaa. Viskipastan raaka-aineet olisi seuraavanlaisia. Tämmöistä fettuccini munapastaa, 500 grammaa, cheddarjuustoa, kermaa, 1 kappale tämmönen tavallinen sipuli, aika isokokoinen saa olla, ja pari valkosipulikynttä. Mausteeksi pistetään chilirouhetta ja suolaa, oliiviöljyä. Viimeisenä, mutta ei tietenkään vähäisimpänä, on tää viski. Ja nyt aloitetaan tosta pastan keitosta. Joo, siellä se vesi nyt kiehuu hiljalleen tuossa kattilassa ja sitä maustellaan pikkusen tuolla suolalla. Siitä noin. Vilkaistaan tätä pastan keitto-ohjetta hieman. Sehän kertoo seuraavaa. Varaa 75-100 grammaa keittämätöntä pastaa ruokailijaa kohden ja keitto-ohje 100 grammalle fettuccini munapastaa kuumina 1 litra vettä. Check, se on jo siellä valmiina. Lisää puoli teelusikallista suolaa ja pastaa. Sekoita kunnes vesi alkaa uudelleen kiehua. No, se kiehuu siellä jo. Alright. Ja 7-9 minuuttia paistoaika. Huolehdi, että vesi kiehuu koko ajan. Yes. Okei, toi vesi on vähän niin kuin vähänlaisesti tuolla, niin mä pikkusen lisäilen sinne. Käännän ton levynkin nyt tuossa täysille. Okeli, kyllä se pikkusen mennä hyytyä se kiehuminen tosta, mutta eiköhän se rupea sitä kohta rallattaa. Ja sillä väliin ruvetaan sitten näitä sipuleita pilkkomaan. Nyt sipulit on pilkottu kivasti siihen leikkulaudalle, niin siihen viereen voidaan vähän raastaa tätä cheddaria, niin päästään tekemään sitä kastiketta. Tästä varmaan joku semmonen noin puolikas. Tässä on 160 grammaa, niin noin puolikas on aika hyvä määrä, mä luulen. No niin, siinä nyt on reilu puolet siitä cheddarista raastettu. Ennen kuin kaadetaan tuota pastasta toi keitinvesi pois, niin otetaan tuommoinen desin verran sitä tonne jemmaan meille. Valutelkoon pasta nyt siinä ylimääräiset nesteensä pois. Sitten jatketaan tämän paistinpannun kanssa. Pistetään levy lämpiämään. Sitä oliiviöljyä, joku pari ruokalusikallista noin suunnilleen, ei ole niin justiinsa. Pannu vaikuttaisi jo sopivan lämpöiseltä, eli pistetään sipulit sinne. Muutama minuutti päristellään näitä sipuleita tässä nyt alkuun. Tätä chilirouhetta jokainen voi laittaa ihan makunsa mukaan, mikä nyt sitten sattuu olemaankin se kulloinen makutilanne. Joo, sipuli rupeaa kyllä näyttää tosi kauneelta. Sitten vaan ruvetaan lisäilemään noita ainesosia. Ei muuta kuin tätä kermaa kehiin. Ja sitten tää pastan keitinvesi. Ja sitähän oli se noin desin verran. Jahas, mitäs vielä? No totta kai tää cheddarikeko sinne pitää kipata kanssa. Kuumennetaan sen verran tätä kastiketta tässä, että tää juusto kunnolla sulaa. No tää nyt oli sen verran lämpöstä tässä, että kyllähän se sinne näköjään aika nopsaa hävis. Eli
Nythän sen levyn voi kääntää jo pois päältä. Ja tämähän rupeaa olemaan melkeinpä valmista ja kastike. Tää oli tämmönen tosi helppo. Mutta vielä pitää lisätä tää viski. Ja tätä olisi noin semmonen about 2 ruokalusikallista. Eli 1 ja 2. Vähän vatkataan. Ja saadaan kastike sekaisin. Oi, kylläpäs nyt tuli aika viskinen tuoksu. Okei. Ja nyt sitten ennen kuin noi pastat sotketaan tonne kastikkeen sekaan, niin otetaan pikkuinen maistia, niin tiedetään tarviiko sinne jotain hienosäätää vielä lisää sekaan. Onpa aika eksoottista. Ei muuta kuin pastat sekaan vaan. Ja siitä vielä käännellään tää pasta ja kastike, se on oikein kunnolla sekaisin. Ja siitä muutama ripaus vielä sitä chilirouhetta ihan koristeeksi vaan tuohon päälle ja ai, että on kauniin näköistä. Joo, on se kova homma toi sapuskan laittaminen. Meinaa ruveta ihan soijaa pukkaa. No, mutta katsotaan miten kohta rupeaa soijaa pukkaa, kun otetaan tätä viskipastaa vähän maistelua. Oikein on kauniin näköistä ja hyvät on kyllä tuoksutkin, että siitä ei voi moittia pätkän vertaa. Miten se maku? Makuhan se aina ratkaisee, niin kuin on sanottu. Okei. Tuo chili tulee pikkusen takapotkuna tuolta. Vasta niin kuin aika jälkijunassa jopa. Ja viski maistuu aika hentosesti, ei mitenkään hirveästi hyökkää sieltä silmille. Mutta en mä nyt sanoisi, että se olisi mitenkään huono juttu. Ei se liikaakas sille viskille saa maistua. No aika kermaista. Joo. Kyllä tätä ihan mielellään popsii. Jos tällekin nyt joku arvosana heitetään, niin eihän tämä mikään sellainen tajunnan räjäyttäjä ole, mutta Ihan ok, eli mennään 8. jeps, taas tuli kokeiltua vähän tämmöistä uudenlaista sapuskaa ainakin minulle itselleni. Jos haluaisi tosta vielä vähän höystää sitä pidemmälle, niin siihen voisi pistää jotain Hörteitä vielä mukaan. Tosta tuli aika semmonen maltillinen, että se ei ollut kauhean tulinen. Että jos sitä tulisuutta haluaa lisää, niin totta kaihan siihen sitä chiliä pitää lisätä. Mutta niin kuin on aiemminkin sanonut, että mä en ole mikään överitulisen ystävä. Eli toi oli aika passeli mulle. Ja viskikin sieltä aika ohuesti maistui, ei mitenkään sille hyökkäävästi. Jos oikein haluaisi sitä tehdä semmoinen viskisen, niin totta kai sitä pitäisi pistää enemmän kuin se 2 ruokalusikallista, mikä meikäläinen pisti. Tai noin 2 ruokalusikallista. Enhän mä sitä mitenkään mitannut. Ja oikein isot kiitokset katsoja, kun viihdyit tämän videon parissa ja katselit viskipastat loppuun asti. Nähdään taas ensi kerralla. Siihen asti. Moikka! No niin, anyways. Meillä on tässä nyt tällä kertaa tämmönen viskipasta. Oliko se viskipasta? On. No nyt ne sipulit on siinä raastettu. Pidit se niinku viskipaskasta vai? Eiku pastasta?